Ja kun yhtäkkiä tila päättää loppua, niin tila päättää loppua, mutta osa kaksi kirjahyllyn esittelyä. Tiedä. Kuvasana kirja. Joskus ala-asteen aikoina mulle hankittu, sitä oli mielenkiintoista lukea, varmasti paljon vanhentunutta tietoa. Ei, siitä sen enempää. Myths of the World, eli maailmojen myytit. Hauska kirja. Joskus ostettu todella halvalla suomalaisesta kirjakaupasta. Ja tätä on ollut mukava lukea. Siis tässä on koottuna aika lailla kaikki tommoset perusmyytit ympäri maailmaa, ja sieltä löytyy kaikenlaista hauskaa infoa. Mad Venturesin Mad Cook. Hyvä kirja. Olen aina tykkänyt siitä kirjoitustyylistä, todella virkistävästä tyylistä, miten Tunna ja Riku tuntuu pystyvän uudistamaan erilaisia medioita, kuten kirjoja myös. Täältä löytyy niin mielenkiintoisia ruokia, muita sellaisia ohjeitakin. Ainakin Lassien resepti on täältä otettu ja olen tehnyt sen muutaman kertaan. Mutta erityisesti kaikennäköistä muutakin kulttuurisantropologista lähestymistapaa ruokailuun ja muuhun. Eli otetaan myös huomioon ne muutkin asiat kuin pelkät aistihavainnot. Horisontti, vanha historiaoppirakirja, bla bla bla. Valtava viisaus, itse asiassa on mun kirja. Suomen varhaishistoriakirja, oppikirja. Joku designkirja. Vaasan taidegraafikot ry. Juomat-kirja, valituista paloista, tämmöisiä perusdrinkkireseptejä, leivän juurilla, siellä on leipäreseptejä, kodin niksikirja, tässä joku mun faijan vanha kirja, itse asiassa siellä on kyllä käyttökärpäisiä niksejä tänäkin päivänä, hobitti, en ostanut itselleni tätä, mutta joo, siinä on kaikkea hobittiin liittyvää. Töölön yhteiskoulu 100 vuotta. Akuankkakirja, Taku Karppinen japanin kielen alkeet. Historia-oppikirja, sarjakuva. Karl Marxin elämäkerta. Olen kommunisti, hippi ja sitä rataan. Inside Tornado, tämmönen oikeasta runkkareiden fetissikirja. Esko Valtaajan kaiken käsikirja, jonka sain joululahjaksi. Mielenkiintoinen kirja, olen melkein puolivälissä. Baarikirja. Suuri baarikirja. Ja täällä on niinku asiaa. Täällä on kaikki, mitä sä oot tietää alkoholista. Ihan kaikki. Ai vittu. Nyt tekisipä saispa viskiä. Siinä on about joo, mitä mulla on kirjoja. Mulla ei kauheasti oo kirjoja. Ja ihan hyvä näin. Niin se aina vaivaa ja oikee muuttaa. Itseasiassa jos mietitte, mitä nää on, niin nää on itseasiassa luentoja, mitä mä oon laittanut DVD:llä. Ei ole millään tavalla pirotisoitu eikä muuta tällaista, mutta siinä on jonkun verran. Voi nyt vähän, en tiedä, onko nämä kaikki ei tainu olla luentoja, kato taas. Elikkäs meiltä löytyy Understanding Science for Tomorrow. Windows 7, 64 bitti. Missään nimessä piratisoitu. Philosophy of Mind. Philosophy of Mind, Skywatching, meteorologiaan liittyvää, Rights of Man, Linux Mintti, no se ei ainakaan voi olla pitäisi. Elämän filosofia, Lebensfilosofi, Greatest Paintings, World's Greatest Paintings, Meteorology, Why Economies Fall, Games People Play, The Rights of Man, eli peliteoriaa. Miksi ekonomit kaatuu ja ihmiset oikeudet. Ja miksi ekonomit kaatuu. Ja sitten Plato's Republic. Siinä on nyt kaikki. Nyt ei ainakaan mitään muuta kiinnostavaa. Hei hei!